Hei kaikille ja tervetuloa seuraamaan keskusteluhetkeä yritysvastuusta. Yritysvastuu on oikeastaan oikein tekemistä. Eli että tehdään asioita, että otetaan huomioon ympäristö, pyritään vähentämään päästöjä. Henkilöstön suhteen toimitaan reilusti ja luotetaan porukkaa. Ja sitten taas palvelutoimittajakin pyritään ottamaan huomioon. Että se on niin vähän semmoista, että toimitaan reilusti ja rehdisti. Mm. Se on vähän niin kuin, että jos ajattelisit, että se mm. yritys olisi ihminen, niin se olisi se, josta sä sanoisit, että toi on hyvä tyyppi, joka ottaa muut huomioon ja tekee hyviä asioita. Sehän on ihan tavallaan peilaa. Nämä elementitkin siinä, mitä siellä on, on miten tuossa noissa malleissa on, niin siellä on hyvin paljon samanlaisia asioita. Markkinatalous johtaa siihen vähän, mitä Timo sanoi, että jos et ole tässä mukana, niin sit saa Tämä on myöskin sellainen kilpailutekijä, koska on havaittu, että toimimalla niin kuin fiksusti ja rehellisesti pärjää, että ei se olekaan se niin kuin markkinatalous sitä, että ne jotka sluivaa ja pärjää, vaan tämä on se voima sinne toiseen suuntaan. Onhan niin kuin me ollaan toimittu vastuullisesti ja tehty niitä asioita, aidosti tehty niitä asioita, mutta kyllä niitä on ollut ulkopuolisen aika vaikea sieltä just katsoa, että okei okay, ton virkkeen tuolla pilkun jälkeen se on kerrottu, me itse on osattu se tulkita, mutta nyt ne on yhdessä paketissa sit selkeästi nähtävissä ja sanotaan tämän niin kuin yhteiskunnan vaatimusten mukaisessa formaatissa. Aloittaa siitä, siis se ESG -hän tulee sanasta, sanoista niin kuin environmental, Social ja governance, niiden alkukirjaimista. Eli, eli me ollaan valittu meidän yritysvastuuraportoidin näkökulmiksi ympäristö, sosiaalinen vastuu ja sitten hyvä hallintotapa. Ja se, että valittiin tämä, niin me, me, meidän mielestä se istuu hyvin niin kuin fingridiin raportoida yritysvastuusta näiden kolmen näkökulman kautta. No sitten yritysvastuuseen liittyy myös tämmöinen, kun olennaisten asioiden määrittely. Ja, ja tota on tehnyt sitten valintoja ja tehnyt tämmöistä olennaisuustarkastelua ja, ja siinä tota se saattaa herättää myös vähän niin kuin hämmennystäkin, että, että kun siellä on esimerkiksi ilmastonmuutos todella, todella tärkeää, niin onko se ilmastonmuutos meille tärkeämpi kuin vaikkapa käyttövarmuus, että mitä, mitä tuolla kuvalla halutaan viestiä? No sanotaan näin, että tässä kuvassa, mikä mä oon määritelty tässä, niin ilmastonmuutos ja käyttövarmuus on vähän niin kuin samalla viivalla olevia isoja asioita. Ja ensimmäinen yleensä tässä yritysvastuu näissä kuvauksissa, niin kannattaa lähteä siitä, että tämä ei ole niin kuin insinööritiedettä kolmella desimaalilla. Tämä on enemmän niin kuin asioiden kuvaamista. Ja me tietenkin mennään sitten sinne syvemmälle niihin mittareihin, mutta silloin kun me johdetaan asioita, niin se on niin kuin tämä rafliraitetta että missä, missä, missä mennään. Ja, ja sama se, että kun me on laitettu nämä, niin kuin nämä luokittelut, niin tänne on nostettu esille asiat, jotka jo, niin kuin Fingrid, jo Fingridin toiminnan kannalta on tärkeitä joko Fingridille tai yhteiskunnalle ja mielellään niin kuin molemmille. Siinä on aina sitten se takana se leima, että on finkridin tekeminen ja sen vaikutus. Aloitetaan siitä ympäristönäkökulmasta, ympäristövastuusta, niin Mikä siinä sitten on meillä? Olennaista. No kyllä, mä sanoisin, että tuota, just tehtiin tuota SKV-strategiaa isommallakin poru porukalla ja käytiin viime läpi, ainakin läpi. Jos ajatellaan, että mitä SKV tekee siirtokapasiteetin varmistaminen, niin kyllä se meidän pääasia on tehdä, eli rakentaa verkkoa ja miksi rakennetaan verkkoa, sen takia, että saadaan tämä 2035 hiilineutraalisuus tehtyä, että 2 miljardia kymmenen vuoteen investoidaan Äsken kuvatulla luvulla saadaan aikaa, kun katsotaan sitä sieltä ulkopuolelta, niin se on noin 1500 megawattia uutta tuulivoimaa voidaan liittää joka ikinen vuosi tästä 10 vuotta eteenpäin. Ilmastoneutraali Suomi 2035 ei, ei jää niin kuin kantaverkosta kiinni. Juuri näin. Puhuit siitä kierrätysasteesta Jukka, niin meillähän on noin 90 prosenttia, riippuu nyt mikä vuosi katsotaan tarkalleen, mutta voidaan niin kuin kierrättää. Ja hyötykäyttää materiaalia, mitä puretaan sähköasemilta voimajohdolta. että kyllä se niin kuin ihan oikeita olemassa olevaa tekemistä on, eikä todellakaan mitään, mitään niin kuin viherpesua. No justiinsa meidän sidosryhmät, meidän asiakaskunta, että voidaan kysyä, että keitä varten me ollaan sit niin kuin olemassa, niin ei varmaan ainakaan itseämme varten. Ja, ja, ja tässä sosiaalisessa vastuussa tulee se, ja sitten tavallaan, että, että millä tavalla me sitä tehdään, että tässä on ne turvallisuusasiat, on, on sekä työturvallisuusasiat, että sitten tämän sähköjärjestelmän turvallisuus, työturvallisuus on myöskin ihmisistä huolta pitämistä, ei se ole mikään kone, vaan siinä välitetään ihmisestä ihan niin kuin viimeisen päälle. Otan kiinni tuosta toimitusketjusta yhtenä konkreettisena esimerkkinä, että nyt tavoitteena se, että 95 prosenttia kaikista meidän toimittajista on niin kuin auditoitu. Mutta tosissaan siinä sosiaalisessa vastuussa on niinku vahva sidoksi niinku ihmiseen, joko niinku sille yksittäisiin ihmisiin tai sitten niinku laajempiin ihmisryhmiin ja sitten ihan niinku sille yhteiskuntaankin asti, jolloin se sosiaalinen vastuu ulottuu myös siihen, että niinku koko Suomen kannalta, että pystytään pitämään niinku edullinen siirtohinnoittelu ja sitten sitä kautta niin Suomi maana, johon on hyvä investoida ja, ja niinku myös niin kilpailukykyisenä. Mä ajattelen sitä niin Ensiksi isommassa kuvassa, että siinä on kyse vahvasti avoimuudesta, joka me ollaan myös teemotettu tähän. Me halutaan raportoida avoimesti, ja meidän tekemisistä ei meillä ole salaisuuksia siinä mielessä. Me halutaan myös yhtiössä pitää avointa keskustelukulttuuria. Me arvostetaan sitä, että me pystytään avata asioita myös yhtiön sisällä. Ja sitten sen lisäksi on myös se, että se governance luo niin kuin mun puitteet semmoiselle niin kuin fingridiläiselle yrityskulttuurille. Me toimitaan tuossa asiakasrajapinnassakin, niin tota, ne asiakkaat vähän niin kuin haastaa, koska hehän haluaa, että tee mulle vähän nyt eri tavalla kuin tolle kaverille, tai voisi olla joku maanomistaja tai joku muu, että tota, maksaa nyt mulle vähän enemmän mun maasta, että, että me pidetään niin kuin siitä kiinni. Ja tämä on kyllä, kyllä, mä sanon, että silloin kun täällä on niin kuin hyvä hallintotapa kunnossa, niin kyllä J. Ruusunen nukkuu ruususen unta, että tuota, se on, se on niin kuin siinä mielessä, että tämä on se pohja, että jos tämä ei olisi kunnossa, niin, niin kyllä sitten sit olisi niin kuin huono olo. Esimerkiksi mietitään niin komistajia ja sijoittajia, jotka... Niin kuin panostaa fingridiin, niin kyllähän me sen hyvän governancein kautta pystytään myös osoittamaan se, että meihin voi luottaa.